Tervehys vaan. Sunnuntai päivä 4.9. ja kello on vähän reilu 2. Joten meillähän alkaa arvonta. Eli arvonta-aika on päättynyt. Ja arvonnassa oli tosiaan näitä jeletonilippiksiä ja pipoja. Ja kommentoimalla sai sitten. Kommentoimalla pipo tai lippis sai siis osallistumisoikeuden. Niin kokeillaan, mulla on tässä joku YouTube random comment picker tool. Niin annetaan se nyt ihan puhtaasti arpoa sieltä sitten 2 onnekasta YouTuben osalta. Ketkä voittaa, niin silloin on ainakin reilu peli. Eli täällä tämmönen. Täällä näkyy 90 kommenttia, minä olen tänne syöttänyt sen videon osoitteen. Sieltä haetaan ne kommentit. 90 kommenttia on tullut. Eli alakommentit on poistettu sieltä. Ja täältä sen pitäisi lähteä toimimaan. No niin, ensimmäinen voittaja on Kokko. Ja täällä lukee lippis, lippis, lippis. Eli lippistä lähtee Kokolle. Otetaanpas ylös. Noin. Ja otetaanpa sieltä seuraava, eli toinen osallistuja. Ja Mika Ahanen. Onnittelut sinne suuntaan myös. Ja siellä lukee, että pipo kelepas. Minä käyn vielä kommentoimassa niitä YouTubessa niitä kommentteja ja pyydän toimittamaan mulle vaikka sähköpostina osoitetiedot ja muut tiedot, että minä saan lähetettyä sitten voittajalle tuotteet. Mutta voitaisiin vielä katsoa, että onnistuiko täällä tehdä myös Instagramista samaa hommaa. Me saataisiin täältä sitten otettua sinnekin. Täällä on joku Instagrami-systeemi. Löytyy tuolta. Kaksi voittajaa. Ja kaksi voittajaa. Ilmeisesti tuolta. Siellä juoksee pipua ja lippistä. Saapas. Oli ensimmäinen. Ja Lasse Salminen oli toinen. Ja saapas. Oli näköjään pipo.
Pipo. Ja Lasse Salminen. Lippis. Onnittelut voittajille. Käyn myös Instassa kommentoimassa voittajia. Päästään tämä homma ja näkään vielä kahtomassa firman Facebook-sivuilta sitten arpomassa viimeiset kaksi palakintoa. Ne tajan tehdä vaan silleen, että minä menen sinne kommenttiosioon ja sellaan silmät kiinni ja valihin sieltä sitten, mikä sattuu hiiren kohdalla. Mut joo, tämmöstä. Minä käyn kommentoimassa näitä voittajien juttuja, kommenttia. Niin laittaa mulle sähköpostia tulemaan. Löytyy tuosta videon kuvauksesta sähköpostiosoite, mihinkä sitten tietoja tulemaan, minnekä saisi laittaa palakinnot tulemaan. Kiitoksia osallistujille. Ja jos nyt ihan väkisin tuntuu siltä, että ei se onni suosinut jo tämmöisen lippiksen tai pipo haluaisi, niin minä voin niitä myyä hintaan pipo 16 € plus toimituskulut. Se on varmaan, olisiko parikymppiä toimitettuna sitten pipo. Ja sitten lippis 20 € plus toimituskulut luultavasti 6 €, koska se taittaa mennä pakettihommiksi. Niin ei tarvii survoa tätä lippaa sitten ihan suoraksi kautta ihan ruttuun itse lippistä. Ja se toiminee sillä lailla, että mulle laittaa tilauksen tulemaan vaikka sähköpostilla tai sitten firman sivuilta löytyy WhatsApp-numerot ja muut. Laittaa tulemaan tilauksen, niin minä laitan tulemaan laskun. Ja kun lasku näkyy mulla maksettuna tai tulee ilmoitus, että se on maksettu, niin sitten laitetaan postissa tulemaan. Tai sitten jos käy paikan päältä noutamassa, niin onnistuu korttimaksu tai kätteinen sitten myöskin. Mutta jos on lähetettävää, niin silloin minä nakkaan ekaa laskun ja tavara lähtee liikkeelle sitten, kun lasku on maksettu. Eli pipo on 16 € ja lippis 20. Ja pipo toimitettuna 20 ja lippis toimitettuna 26 €. Se on pikkusen kova, on kyllä se lippiksen hinta varsinkin, mutta tämmöisessä erässä se lippiksen hinta jäi sen verran kovaksi, että en pysty sen halvemmalla sitä myymään. Tai ei ole järkeä oikeastaan. Mut joo, tämmöistä tällä erää. Paljon kiitoksia osallistujille, niitä oli todella paljon lopulta. Ja katsellaan mitä tässä keksitään taas tekemistä. Morjens!